Okay. Ilka Kone. Tämä kertoo vuodesta 2018. Ja tämä kertoo kaikista vuosista. Onni Hyöritön, meidän eka hittibiisi 7 vuoden takaa. Silloin kun meillä kaikilla oli vielä mopoautot. Chris Rea-kausi ei ollut vielä niin kuin edessäkään vielä silloin. Joo, Onni Hyöritön, Tiina tekemä kappale. Poika, hankki kunnon työ. Mä oon niin hyödytön. Mä oon niin hyödytön. Mä oon niin hyödytön. Mä uskon, että jonakin päivänä mä olen hyödyllinen edes yhdelle sielulle. Sielulle, edes yhdelle sielulle. Joskus musta tuntuu, että tää maailma mua rajoittaa. Se vaatii multa asioita, joita ei pieni ihminen voi ei edes voi saavuttaa. Mä oon niin hyödytön. Mä oon niin hyödytön. Mä oon niin hyödytön. Mutta erilaiset lahjat meille jaetaan. Täytyy olla tyytyväinen siihen, mitä saa. Mä oon niin hyödytön. Mä oon niin hyödytön. Mä oon niin hyödytön. Mä uskon, että ei jonakin päivänä mä olen hyödyllinen edes yhdelle sielulle. Sielulle, edes yhdelle sielulle. Ja sitten syntikkasoolo lähtee. Ooh.
että jonakin päivänä olen hyödyllinen edes yhdelle sielulle, sielulle, edes yhdelle sielulle, sielulle, edes yhdelle sielulle. Cha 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 cha. Yeah. Kiitos, upea performanssi oli.